No niin, nyt video, että miten aukaista kookospähkinä, koska tää on aikamoinen haaste aika monille, eikä harvat tietää sitä ja harvat ei käytä. Tällainen yli vuoden vanha kookospähkinä, niin nämä on kuorittu siitä paksusta kuoresta irti. Ja tää on annettu vanheta. Sinne on syntynyt paljon sitä kookoslihaa sisälle ja siihen me halutaan päästä käsiksi. Ja se juttu, mitä me halutaan myös tietää ennen kuin me ostetaan tää kookos, niin siellä pitää olla nestettä sisältä, niin se ei ainakaan niin todennäköisesti ole homehtunut, koska tää on tosiaan vanha. Katsotaan miten mä onnistun kuvaamisen kanssa. Eli mulla on veitsi ja tylsäpää. Ja mä lyön tälleen ympäriinsä. Kohta rikki. Sitten mulla on vesilasi. Johon mä laitan noin arvokkaat nesteet sisälle. Myös sen maustietä, että onko toi homehtunut. Sitten me jatkamme vielä vähän. Avot meillä on saatu kookospähkinä rikki. Kiitoksia ja näkemiin.